Morjes. Tämmönen hapitus. Mä oon ollut ajossa taas 6 tuntia. Tänään vielä varmaan ajelen puoleen yöhön saakka. 24 tuntia on liikenteessä vissiin samoin silmä. Onkohan se muuten laillistakaan ajaa niin paljon? En tiedä. Pitäisiköhän mut pidättää? Katsokko, jos sä et ole ammattikuljettaja tällä hetkellä, niin sitten varmaan saa ajaa niin paljon kuin uskaltaa. Niin, se on muuten ihan hullunkurista, että kun ammattikuskit, kun ne lopettaa vuoron, niin sitten ne saattaa ajaa pitkän matkan vaikka kotiin. Katos mitä mulla on täällä. Katsotaan, siellä on ydinaseena, ei. On sähkömopo! Niin, nyt alkaa Marko Vanhaselta tulee taas semmosia iloisia sähkömopoiluvideoita. Joo, loistavaa, excellent. Hurja vekoti. Se on ihan, kato, aika uuden oloinenkin, vaikka se on 2013 vuoden malli. Kyllä, se on kova vekoti. Huhho. Tää on kyllä hieno. Sähkömopo uusi. Joo. Tai pari vuotta. Tässä on hieno tommonen perhonenkia. Joo, niin on, koristeita. Tää on oikein kunnon vekoti, tää on rummu rummu. Sähän sen jollain toisella. Joo, mä isältä perin kato semmosen pienen mankin. Niin, tai semmonen Kiinan Yingcheng manki. Mutta eihän mä kun ajan katon tämmöisellä ruodolla, niin tiedätkö sä miten mä oon kippurassa siinä? Joo. Joku ehotti, että kato, olisin semmoiset pidennetyt tapit laittanut tänne siihen Yingchengiin, että olisin saanut jalkoja pidettyä sitten tossa noin. Joo. Se on, siinä varmaan olisi nurri mennyt monta kertaa. Joo, hieno peli. Joo, niin mä katon, vaihdoin sen öljymopon sitten tähän näin vähän väliin annoin. Kun nyt on kovaa se, että kunnolla ajopeli. Luonto säästää, luonto kiittää. Varmaan on ihan suolahen kuule. Ensimmäinen L... Mikähän se on? Onko se L1 vai L2-luokan sähkömopo tää? Taitaa olla L2-luokkaa. Niin. Ei ole siellä ollutkaan. Ja tuolla ei paljon maksa, kun vähän virtauttaa töpsestä, tulee halvaksi. Niin, ja mullahan on ne aurinkopaneelit. Niin. Kyllä, siinä on niin kuin sanottu ilmasta energiaa. Kyllä. Harmi, että se nyt ei ole ajokunnassa. Pitäisi Pekankin päästä kokeilemaan vähän sähkömopoa. Milloin sä olit syntynyt? 85. Saatkohan sä? Pitääköhän sulla jo mopokortti? Ei tarvitse olla. Mä justiin, se on siinä ikäluokassa, joka ei tarvitse. Siihen vaan apupyörät kylkeä kiinni, ettei satu vahinkoon. Kyllä. Rum rum. Kyllä. Kova. Mä saan varaosia, mä saan akut. Mulla on kato ne, mitkä mä saan lahjoituksena, ne 2 akkua. Niistä tulee puolet siitä kapasiteetista. Ja tästä sitten puolet. Niin mä ainakin toivon mukaan 2 kesää pääsen näillä sitten akuilla ajelemaan. Hurjaa. Paljon sitä on muuten, odotetaan vielä sähkö, kun mä voin ajaa putkeen. Eihän se vie paljon mitään. Että silloinkin kun mä ajoin Kangasalan ja Tampereen väliä ja takas, niin se sähkö, mitä joutuisi niin töpsölistä ostaa, niin sillä 50 kilometrin matkalla niin 14 senttiä. Oho. Vähemmän kuin se palautustölkki 15 senttiä, mitä joka reissulla löytyy vähintään. Kyllä. Tässä on kaikille Greenpeace-tyypille ja kaikille muillekin esimerkkejä, että Marko säästää kunnolla luontaa. Tämä on kyllä loistava idea. Mutta se on sitten paha. Meistä tulee semmoisia saarnaajia. Musta on tullut semmoinen ihme, semmoinen vänkyrä. Aina kun joku, tiedätkö, kun mä näen jostain Iltalehdestä tai jostain Hesarista, että on joku kiihdytysajaja tai joku on kunnostanut jonkun vanhan jenkin, niin mä heti rupean haukkuu sitä CO2-terroristiksi. Sun täytyy kuule nyt saarnata mulle, että mä pahoitan toisten ihmisten mieleen siihen hommassa kokonaan. Oho, tämmönen juttu näin. No mutta kato, sulla kato, tuli sitä kipinää oikean asian puolesta, niin sitähän pitää olla, että niitä sitten sopivassa mittakaavassa, kato, niin kuin karamellikki, niitä pitää antaa sopivassa mittakaavassa, ettei tule sokerihumalaa, niin pitää sunkin antaa sopivassa määrässä oikeata informaatiota. No, mä tulin tänne Pekan hyvään hoitoon. Pekka on semmonen mielen parantaja. Pekka osaa kyllä ne hommat. Kiitos, herra armosta. Kun on hyvä yhteys tuonne yläkertaan, niin kyllä sieltä löytyy sitä parantavaa voimaa. Kiitos. Ja sulla on oikein palo sammutinkin, se ei tulipalo ei haittaa sitä. Niin on, niitä on muutamakin. Mä en tiedä toimi. Onkohan siinä muuten siinä joku mittarikin? Näyttäis se vihreältä vielä näyttäis. Kyllä. Jos olis duutsari, niin ampus toisiaan sillä suuhun. Hyvin. Kokeillaan. Ei. Mä jo yhden pihan tänään sotkin, ei sotketa toista pihaa. Kyllä. Tässä, tiedätkö sä mitä siinä on yleensä se vaikuttava aine? Hiilidioksidi. Niin se on se ponnekkaus. Niin joo. Mut sehän on semmoista valkoista jauhetta. Okei, no mitäs se on se jauhe? Sitähän löytyy keittiöstä ruokasoodaa. Okei, ruokasooda. Joo. Jännä. Se on muuten Pekankin hyvä tietää, jos sulla syttyy, kato,
paistelet tota makaroneja tai muita niin tota kalapuikkoa, niin jos syttyy tulipalo, rasvapalo, niin sitä ruokasoodaa vaan siihen purkki rätkäät siihen, niin se on tehokas tota palon sammuttaja. Kätevää. Markon tiedetunti, kyllä. Mm. Kerran mä onnistuin tota mä popcornia tein tota koululaisena, niin on liikaa se rasva, niin tuli semmoiset hirveät liekit. Mä tietenkin tein sen strategisen virheen, eli mä laitoin vettä siihen kattilaan. No kerran meillä kynttilä poltettiin ja panettiin tulitikkoja siihen, tai mä kannan sen vettä, kun se tuli niin hirveä liekki, niin nousi kattoa asti liekki, kun panin rasvaseen kynttilään vettä, niin kyllä lähti. Mm. Katsotaan, mulla onkin tässä yksi semmonen akku. Tällä tavalla tunnistaa virallisen akun. No niin, korkataan sun voima-akkua. Oho, karavaan. Kun akkune näyttää tällaiselta paistetulta, niin silloin siinä on jotain vikaa. Kyllä. Siinä on saattu pommi. Voiko toi räjähtääkin? Kyllä, mä en yhtään tykkää noista litiumakuista, koska tämähän on lyijyhytelyakku. Tää voi tälleen vaan purskahdella. Mutta se litiumakku, sehän syttyy ihan oikeasti tulee. YouTubessa on paljon niitä videoita. Kyllä. Ajattelin liittymienkin käytetään syykelääkkeen, niin se on aika hurja. Sama mitä akku, niin samaan pannaan suuhun. No, sitähän tehdään, eikö sitä suolasta tehdä? Mä en muista. Niin, mä en niitä dokumentteja kattonut. Mutta siinä on vähän paistunut akku. Mutta tässä on vielä 5 ihan hyvää akkua, niin mä en tarvitse... Mullahan on sellaisessa kokeessa, hiuskokeessa puutetta liittiumista, niin pitäisi syödä akkuja sitten tuota. Kyllä. Oho, täällä on mahtavat tuota paikat tuota. Ja nää kunnon mobiili. Mä otin kypäränkin otin mukaan, että jos tota olisi päässyt kokeilemaan, mutta kokeillaan sitten siellä kotona. Kyllä, hurjaa meininkiä. Tää on olisi se kyllä hieno ollut Pekan päästä kylmät tyypit ottaa. Ei tota jaksa nyt tuolta alas ottaa, mutta... Kyllä. Mä oon niin iloinen. Mä oon oikein, tiiäksä, mä oon ollut ihan masentunut, kun ei oo päässyt sähkömopoille. Nyt sitä onnea taas pääsee harrastamaan. Se on niin ihanaa, kun siinä pystyy oikeasti lukemaan vaikka Raamattua. Ja kuuntelee Jukka Norvannon kuulokkeet korviin, niin pystyy kuuntelemaan kännykästä Jukka Norvannon niitä saarnoja, kun ei itse menopeli pidä mitään. Kyllä, se on hiljaista meininkiä. Ei sorsakkaan valita eikä mitään. Semmoset, missä on pakoputki, niin et sä pysty kuuntelemaan Jukka Norvantoa. Kyllä, siinä pää räjähtää, kun on semmoinen. Täälläkin on, tuossa on tuuletin, hienoa. Se on jotain isän virityksiä. Mä en edes oikein tiedä, mitä. Näin. Täällä on hurjaa, kun tavalliset mopopojat ottaa track racingin ja menee toinen toisen puolen kaistaa, toinen toisen puolen kaistaa, vastaan tulevaan kaistaa, sitten kilpat kumpi ajaa nopeammin. Se on aika vaarallista touhua. Joo, pitäis mennä. Tästähän ei ole hirveän pitkä matka sinne Keimolla vanhalle radalle. Silloin kun mä olin lapsi, niin mä kävin sielläkin väliin pyöräillä. Sinne tehtiin valtavia semmosia ojia sinne, ettei sinne ihmiset pääsis justiin leikkiin, kun ne pelkäs, että sit satutetaan siellä. Nää karvat, kunnon logo. Nää Suomi Finland, kyllä. Joutuu vähän rämäyttämään. Oh, siinä oli kunnon manyveri. Kyllä. Oho, täällä on yllätys. Hieno, kun Markomobiili tuli käymään. Ja kohta tässä Pizzataksin pizzaa tulossa. Kyllä, Pizzataksin pizza, laatutuote. Kyllä. Mitä sä haluat vielä sanoa katsojille? Joo, onko teitä katsojia siellä? Katsotteko te tätä? Pekalla on niin hyviä videoita. Milloin tulee, hei Pekka, taas uusia englanninkielisiä videoita? Tänään voi tulla, kun tämä vapaapainoinen haastattelu, niin saattaa tulla englanniksi haastattelu. Ne on tiiäksä parhaimpia videoita, ne kun sulle soitetaan sieltä Israelista ja sitten ne haastattelee sua. Aha. Sä ihan sujuvasti laskettelet siinä englantiin, niin kuin olisit Lontoossa ollut lapsesta saakka syntynyt. Niin. Kiitos. Käy niin kuin kateeksi, kun itselle ei ole oikein noita kielitaitoa niin kuin siunaantunut, niin kyllä. No hei, on sellainen kielitaito, ohjelmointikielikin kieli, niin se kato hoituu. Ootko sä lukenut nyt, kun oli tehty rottakokeita, että niiden oli tehty yhdistetty niiden aivot jollain letkuilla? En oo kuullut. Voitaiskohan me Pekka kokeilla sellaista? Kyllä. Jos mä vähän saisin sit kielitaitoa. Niin kyllä. Jotkut Black & Deckerillä porataan reikää ja letkut vaan. Kyllä, kyborgi, Star Trek, kyllä, porgi! Kyllä, yhteistajunta, kyllä. Ja sitten me voidaan ja sitten mä saan sun ohjelmointitajunta, että mä rakennan oman mittari. Kyllä. Kyllä. Loistavaa, kiitoksia. Oho. Tähän on just semmosia juttuja, mitä se hengellinen elämä antaa, että keksii tällaisia
kokeilla kaikkea. Kyllä. Niin kiitos paljon tätä. Seuraavaksi pizza-aika. No justiin tuli 10 minuuttia täyteen. Se on varmaan semmonen 4K, niin tota... Onko se on... Tää on täyshoidinen, 32 gigaa. Ei ihan, mutta tota, tää on täyshoidinen 60 kuvaa sekunnissa. Sammuta, kun sulla kovalevy tila kuule ihan käy. Joo, nyt päällään. Moro! Moi moi!